Niin kauan kuin asumme yhdessä, yksikään nainen ei ikinä jalallaan astu tähän asuntoon. Mistähän meidän pitikin puhua? Naisista. Naisista? Ei ole mitään kavalampaa. Tunnottomampaa. Julmempaa. Petollisempaa. Häikäilemättömämpää olentoa kuin nainen. Kun minä kuulin, että te olette täällä, minä paiskasin letut lattialle ja loikkasin paikalle kuin... Nuori puuma. Mitä? Ei kai veljenne ole kertonut. Jokaisen naisen korkein päämäärä. Ainoa päämäärä. On päästä naimisiin. Niin, neiti Ittonen, jos te nyt tämän jälkeen katsotte, että olen velvollinen menemään naimisiin kanssanne, niin tässä seison enkä muuta voi. Mikään keino ei ole liian katala. Mikään juoni ei ole liian alhainen. Tuon päämäärän toteuttamiseksi, ja kun se kerran on toteutunut, niin auta armia silloin miestä. Muistakaa, herra Siimes, että te puhutte minun veljestäni. Miksi miehet sitten ylipäätään menevät naimisiin? Poika hyvä.